Moikka moi! Stressin hallintaa. Eli tällä kertaa meidän aiheena on hengitys. Eli kun me kiinnitetään huomioon meidän hengitykseen, niin me annetaan sille arvoa. Samalla mieli ja keho rauhoittuu. Ja tämä hengitys todennäköisesti tarkoittaa nyt sitä, että meidän täytyy keskittyä nenän kautta hengittämiseen. Ja mulle tämä oli aikanaan aika vaikeaa, ennen kuin mä menin sitten ammatti-ihmisen puheille ja otin sen asian puheeksi, niin mullahan oli sitten ihan fyysinen vika siellä. Eli mulla oli toinen puoli nenästä niin tukossa, että siellä tuskin kulki mitään. Ja mä ihmettelin sitä monesti, että miksi ihmeessä, että on vähän semmoinen outoa aina, että toiselta puolella liikkuu ilma, mutta toisella ei. Mutta sitten se ihan leikattiin ja nyt siellä liikkuu molemmin puolin. Eli sekin kannattaa ottaa ihan sellainen niin kuin aiheeksi, jos tuntuu sille, että toinen puoli on ahtaampi. Koska meidän nenät ei välttämättä ole suoria. Niin sitten kannattaa pyytää ihan ammattiapua siihenkin. Mutta mitenkäs me tätä hengitystä nyt tarkkaillaan? Eli me pistetään taas silmät kiinni. Ja me jatketaan hengittämistä ihan normaalisti. Ja tarkkaillaan hengitystä kuin me seurattaisiin elokuvaa. Millä kohtaa me hengitetään? Rintakehällä, pallealla vai koko mitalta? Tämä on muuten aika hankala, koska suomalaiset hengittää, siis suomalaiset ja monet muut, niin me vaistomaisesti hengitetään väärin. Eli tämä on äärimmäisen tärkeä tällainen niin kuin hengissä pysymisen kannalta. Ja sitten, että onko meidän hengitys lyhyttä vai pitkää? Ja onko se katkonaista vai tasasta? Ja miltä se hengittäminen tuntuu? Kiristääkö jostain vai onko hengitys vapaata? Muuttuuko hengitys tarkkaillessa? Ja meidän täytyisi tarkkailla nyt tätä meidän hengitystä ihan keskittyneesti tuommoinen 5-10 minuuttia. Ja tämä on semmoinen, mitä kannattaa tätäkin voi tehdä ihan missä vaan, milloin vaan, miten vaan. Kun on sitä luppoaikaa, niin vähän sitä, että miten se ilma liikkuu ja osataanko me oikeasti hengittää pallealla vai hengitetäänkö me pinnallisesti, jolloin se happi se ei vaan mene sinne, minne sen kuuluisi mennä tai tarpeeksi syvälle. Eli tämä on tämä meidän, mutta tämä on asia, jota hirveän huonosti otetaan puheeksi. Eli kiinnitä huomioon tämmöisiin pieniin seikkoihin. Älä syytä itseäsi. Se ei ole kenenkään vika, että me hengitetään väärin. Meille ei ole vaan kukaan kertonut siitä. Mutta kuulemisiin, kun aika on. Se on tältä erää. Moi moi!